Jaha, sit kokeillaan ykkönen viimitteeksi. Pantiin kymppi vielä tohon eteen lisää. Enempää ei varmaan mene, jos ykkönen menee. Meni kakkonen, nyt siellä on niinku kymppi enempi, eli hetkinen. Siellä on nyt 74 lisäpainoa ja sit lisättiin tohon eturuuveihin kumpaakin vitoon. Eli viimeksi oli 64 ja nyt on 74. Mitä toi tyhjinä nyt sit on? Märkähän toi on tällä kertaa. Sarjaa seuraavaksi.